Siiri Kulmala tänään Mansa PP Viuhkassa. Millä eväin Mansa PP lähtee Hyvinkään Tahkoa haastamaan? Hyvillä. Kyllä. Miten tuon kokoonpanon kanssa? Oliko vaikeuksia kokoonpanon päättämisessä? Ei. Ei ollut. Entäs tuo vastustaja, niin ketkä on niitä vastustajan pelaajia, jotka pitää ottaa erityisesti huomioon? No, ne hyvät niistä. No Siiri, viime talvelta hallipeleistä yksi keltainen kortti alla. Luuletko, että tänään tunteet pysyy kurissa? Joo. One scream, let God go. One body lies gone long. People looking on the body. Nobody knows what's going on. Gone. Hello! Hello! Sipuli! Teemu Lepistö, tryout-sopimuksella Mansa PP:stä ja nyt sitten virallinen sopimuspelaaja. Onnittelut siitä. Kiitos. Kerroppas itsestäsi pähkinänkuoritiedot. Tosiaan Lepistön Teemu Hyvinkäältä 22B. Hyvinkäältä pelannut koko ikäni ennen tätä ja nyt sitten tänne. No oikeastaan ilmeisesti täältä päin oltiin oltu yhteydessä Hyvinkäälle entiseen coachiin ja sitten sieltä oltiin ehdotettu ensin tänne ja sitten mulle, että olisiko kiinnostusta ja sieltä sitten. Oli kiinnostusta ja nyt sitten tää. No ensin tuli tryout-sopimus. Oliko sulla ihan alusta asti selkeä tavoite, että haluat saada tänne Mansa PP:hen suoran tai sopimuksen? Kyllä joo. Että oli, nyt oli aika saada vähän isompia pelejä ylemmissä sarjoissa kuin Suomessa ja tuolla. Niin tää oli ykkösvaihtoehto siihen. No millainen pelaaja on Teemu Lepistö? Aika rauhallinen. Monipuolinen, mutta rauhallinen. Niin, sulla tuolla junnun vuosissa on suurin piirtein kaikki pelipaikat koluttu ja kaikki roolit, mutta onko minkälaista roolia odotat nyt täällä Mansa PP:ssä? No toivottavasti yhdeksikköön pääsis linjaan pelaamaan ja sitten vaihtaja kotiuttaja rooli, että siihen tähdätään siihen reenata. No vanha seura tänään niin sanotusti vastassa, jos tätä nyt voi jonkin sortin harjoituspeliksi kutsua. Jännittääkö nyt tavallista enemmän? No totta kai vähän jännittää uudessa seurassa näyttää, miten peli kulkee. Ei sitä kannata sen enempää. Rest. Ja kamera löytää tutun miehen, Ukkosen jumala Tommi Malinen. Onnittelut sopimuksista. Kiitos. No toki, mennään tammikuuteen ja nyt vasta kirjoitit sopimuksen. Mistä moin? No piti hakea vähän sitä, että nauttiiko sitä pelaamisesta vielä. Ja luulen, että voin nauttia, niin siksi haluan vielä olla mukana ja pelata. No niin, joukkuehan on tuttu, mutta muutamia uusia miehiä myös tänä vuonna mukana. Minkälainen ensikuva sinulla on tästä ensikauden joukkueesta? Joo, ainakin uusia, ketä on tuossa muutamat harjoitukset nähnyt, niin tosi positiivisia. Ehkä jopa vähän semmoisia yllätyksiäkin, että positiivisia yllätyksiä sieltä löytyy. Ja paljon on myös vanhoja tuttuja tietysti, mutta positiivinen kuva ja semmoinen hyvä henki siinä porukassa. Että toki ehkä leveyttäkin vielä tietyille paikoille voi olla, että tarvitaan, mutta hyvä henkinen ja mukava porukka kyllä. No toki, joko tänä talvena aletaan laajentamaan lyöntirepertuaaria vai mennäänkö niillä vanhoilla klassikoilla? No kyllä mä yritän, että se oli itse asiassa semmoinen oma ajatus monessa suhteessa, että se pelaaminen on ollut suoraan sanoen välillä vähän puristavaa ja se on ehkä näkynyt myös siinä lyönnissä. Että jos siitä saa semmoista rentoa ja mukavaa, niin se voi näkyä myös niissä lyönneissä. Että katsotaan, mutta yritetään ainakin, että siellä voi olla jotain. Ja jos ei uutta, niin uusi vanhaa ehkä. Et nyt on viime vuodet ollut ehkä aika suppeita ja
se lyöntivalikoima, mutta ainahan vahvuukset pitää niin kuin niihin luottaa, mutta että toki yritetään muutakin, ettei saa liikaa kangistua. Moni todellakin sinua kutsuu Ukkosen jumalaksi, ja nyt samoin kuin sinä kirjoitit sopimuksen, niin pakkaset väistyi ja ilma lauhtui, jopa pientä painostavuutta tuolla ilmassa. Näetkö yhteyttä nyt tälle säätilalle ja sinun sopimukselle? No, en näe, mutta on se mukava, että tällaisia kaikkia kivoja lempinimiä on. Ei ole tarvinnut itse niitä keksiä sitten. No miten Toke, onko yhtään perhosia vatsassa nyt lähteä tuossa Tahkon kanssa samalle areen tai estraadille? No on pyrkinyt sieltä, ei kauheasti olisi. Että en ole kyllä ihan hirveästi kerennyt ihan suoraan sanoen harjoittelemaan. Että vähän sillä tavalla rennosti lähdetään kokeilemaan, miten se menee. Mutta tärkeintä on se, että pääsee tuohon porukan mukaan. Että se on se on se pääasia tässä kohti, mutta että totta kai vähän jännittää, vaikka harjoituspeli onkin, mutta että. No niin, sitten vaan. Tota koko ajan eteenpäin. Joo. Kaari. Siihenkin se on hyvä. Yhkä kaari! Tero! Tero! Tipuni! Tero! Niin, Tahkon pelinjohtaja Sami Sirviö ja Mansen Pepen pelinjohtaja Mika Kulmala. Ihan vapaat miettiä tästä illasta. Aloitatko sä? No mä voin aloittaa. No, tavoite oli saada hyvä pelinomainen harjoitus ja ehdottomasti semmoinen saatiin, että täytti täysin tämän harjoituksen tavoitteet kyllä. Siinä se. Joo, tammikuulle tämmönen mahdollisuus, niin tää on hieno homma. Että niin kun katkaisee hyvin tämän harjoituskauden ja tätä päästään vähän kokeilemaan omia juttuja tonne ja huomataan, että paljon tehtävää, mutta hyviäkin asioita löytyy. Kyllä, vähän spesiaalisäännöilläkin siinä pelattiin ja niin poispäin, mutta tulkinnasta riippuen kukaan ei oikein tiedä, että kumpi tämä voitti ja kumpi hävisi. Varmaan yhdyttekö samaan vai miten tämä no meni? Ehkä molemmat voitti, jos molemmat on tyytyväisiä harjoitukselliseen antiin, niin ehkä se on sitten sillä hyvä. Näin. No joo, kyllä näin on. Että kyllä. Niskan päällähän kotijoukkue oli tänään, että ei siinä mitään. Mutta se on, harjoituspeli anti on nimenomaan tärkein se, että saadaan kokemuksia ja semmoisia juttuja, mitkä toimii ja mitä pitää vielä reenata. Hieno homma meille. No oliko joukkueella teillä mitään tiettyjä teemoja selkeitä, mitä lähdette nyt tässä harjoituksessa tai pelissä niin hakemaan? No, meillä oli niin kuin vähän semmoinen ulkopelirytmi, oli ainakin yksi, mitä niin kuin koitettiin hakea sellaista. Ja toinen oli sitten, että meillä tässä kaarella löytää heti oikeanlaisia rooleja ja vastuita. Että se oli toinen semmoinen ihan selkeä juttu ja saatiin kokemuksia. Ja saatiin tietysti uusia kavereita paljon, niin näki, että miten homma toimii pelitilanteessa tai että pelin omassa tilanteessa. Niin ihan hyvä. Sama juttu. Uusia miehiä sisään ajettiin sisälle ja ulkona. Ja uusia sisäpelirooleja oli ja niistä kokemuksia. Kyllähän tää on sisään ajovaihto.